Astu kanssamme portaalin pyörteisiin. Mä oon Minde. Ja mä oon Kara. Ja sä oot meidän kuuntelija. Tässä jaksossa puhumme käsityöstä ja taiteesta. Päästään meidän juttuihin. Kyllä, me molemmat tykätään näistä aiheista. Meidän molempien intohimoon. Kuulostipa random, mutta... Mutta joo, taide on siis... No siis taide ja käsityöt on osa magiaa eikö sillä tavalla, että niin kun löytää sielulleen suunnan ja sydämeensä rauhan. Yeah. Sitä me tarvitaan. Rauhaa. Todellakin. Varsinkin mun pitäisi kyllä rauhoittua. No niin, sun kyllä pitäisi rauhoittua. Hyppinyt seinille tänään, kun joku pikkulapsi karkkihumalassa. Tai kuppaviani. Punapeppu paviani vähän. Mutta niin joo. Mä voisin vaikkapa nyt, vai sinä, vai minä, sinä ja minä, kaikkialla, podcastissa varsinkin. Mutta kuitenkin. Mä en kestä. Mitä? Mä en kestä. Kannattaa kestää. Materiaalin kanssa työskentely. Niin se on semmonen hieno juttu. Että maalilla luodaan esimerkiksi niin kuin maailmoja, karttoja. Niin kuin kaikkea papereihin ja yms. Savesta pystyy rakentamaan hahmoja, esineitä yms. Roskista pystyy herättämään henkiin kauneutta. Helmistä saa tehtyä esimerkiksi myöskin seremoniakoruja. Mut siis tosiaan taiteissa ja käsitöissä, niin siinä tuodaan näkyväksi, mitä psyyke työstää. Mikä on kyllä tullut huomattua. Kyllä. Että... Joo. Että joo. Jep. Ei niistä sitten sen enempää, että mitäs meidän mielen päällä on, mutta siellä on paljon kaikkea sekasortoa. Mutta mitä on eri taiteen ja käsityön muotoja? Vai semmosia sä kysyt multa? Niin, semmosia minä kysyn. No onko sulle tuttu joku alkeemia? En ole tehnyt itse alkemian juttuja, mutta tiedän mistä puhut. Okei, koska mä en enää tiedä, että mitä alkeemia on. Alkemia se on se esimerkiksi, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta potions-juttuja ymmärsi. Joo! Niin, alkemia. Okei, joo, no sitten. Mutta niitä no, mä en oo ite En oo kokeillut. kyllä mäkään tehnyt. No sit on kartoittaja. En oo tehnyt koskaan. En mäkään. Mut mä haluisin tehdä, tiedätkö, ite silleen fantasiakarttoja. Semmosia, tiedätkö, että keksii vaan ihan päästään, mitä kaikkea siellä on. Semmonen niinku isompi maalaus, että tekis kunnolla semmosen. Joo, ja siis mä rakastan yli kaiken siis vanhoja karttoja, niinku vintage-tyyppisiä karttoja ja tämmösiä, missä niinku ne värit on semmosia tosi pastellimaisia tai semmosia vähän sumeita ja semmosia. Ja sit kun ne on piirretty just silleen kivasti. Et ne ei oo silleen suoria viivoja, ne on vaan vinoja viivoja. Vinoja viivoja. No mut kyllä sä tiedät millaisia karttoja mä tarkoitan. Joo, tiedän. No sit on keräily. Oot sä keräily ikinä mitään? No, mulla on niitä kiviä. Niin no joo. Oot sä keräily mitään muut kuin kiviä? Et ei. enää muista. En. Okei. Sillä mä haluaisin kyllä keräillä höyheniä. Joo, joo. Voinko aloittaa höyhenien keräily? Mitä höyhenet tosi paljon, kun mulla on just ne 2 niitä kalkkuna höyhentä kotona. Joo, aloitetaan keräilemään höyheniä, mut siis mä oon pienempänä keräily iskän kannit valkoisia kiviä. Muistan siitä, kun Jep. Sitten sen lisäksi kiiltokuvia. Kiiltokuvia? Joo. Mitä? Ihmettä on kiiltokuvat. Et sä tiiä. Oota, mä menen kahtaan. Etiipä kiiltokuvat. Mie etin Mulla oli semmosia enkelikiiltokuvia, semmonen 3 vihkoa täynnä. Mä keräilin niitä ihan sikana pienempänä. Sitten sen lisäksi löyäksä. Joo. Näitä. Joo. Näitä. Joo, just noita. Joo, tiedän. Joo, niin tommosia enkelikiiltokuvia. Keräsin ihan sikana. Sitten mulla oli Hello Kitty-kiiltokuvia kanssa. Niitä oli paljon. Mutta mä en tiedä mihin mä hävitin ne sit jossain vaiheessa, kun mä kasvoin
aikuiseksi. Ne katos, kun pieru tuulee. Jep, mut sit sen lisäksi mä keräilin, tai no mun pikkuveli keräili, mut mä keräilin sen postimerkkejä. Ja postikortteja. Postikortteja kanssa. Mutta mua harmittaa, postikortteja ei lähetetä enää niin usein kuin pienempänä. Tai silloin niin kuin joku pari vuotta sitten. Nykyään lähetetään vaan silleen jouluna ja juhannuksena ja kun käyt ulkomailla. Paitsi et sä et lähetä edes ulkomailta. Laita paska. Meikäläinen vaan ulkomailla. Se ei jaksa lähettää mitään kellekään. Minä olen ulkomailla. Ja mä olisin vitu onnellinen. Oho, sori, mä kiroilen. Mut siis... Mä olisin vaan onnellinen, jos joku lähettäisi mulle ulkomailta postikortteja, koska mä voisin sit käyttää niitä hienoja kivoja postikortteja niin mun taideseinässä. Jos kuka ei varmaan edes tiedä, että mitä mä tarkoitan mun taideseinällä. Mut siis mä kerään siihen postikortteja, valokuvia ynnä muuta, taidemaalauksista niitä postikorttikuvia. Ja semmosia, keräilen siihen mun taideseinään niitä, koska no... Miksi ei? Siitä tulee nätti seinä, kun mä keräilen niitä. Ja mä haluaisin siihen, plus sit ne toimis kirjanmerkkeinä, ne postikortit, mitä kaverit lähettää mulle ulkomailta. No niin, eli tänä vuonna, kun jos mä ehkä menen sinne Belgiaan, niin sitten meikä lähettelee sua 400 postikorttia sitä. No. En edes yhden vaan 400 postikorttia. Nois, mut katson, että ne on kivoja ja semmosia muun tyyppisiä, että mä tykkäisin niistä. Ei kun mä lähetän jostain kuninkaasta, kun ihan random vanhaa... 2 eri kuvaa. Todellakin. Kaikki ne 2 eri kuvat. Joo. No, mutta... en muista, onko keräillyt mitään muuta. Tai onko kukaan lähipiirissä keräillyt muuta. Postimerkkejä ja postikorttien ja kiltokuvien lisäksi. Ja kivien lisäksi. Mutta sitten on rynöily. Rynöily? Sitä minä harrastan. Mä oon joskus miettinyt jotain runoiluharrastusta ja mulla on itse asiassa vihko, johon mä en ole kirjoittanut pitkin aikoihin mitään, mutta siellä on jotain tai runoa, mutta niinku mun pitäisi runoa enemmän alkaa runoilemaan. Suosittelen. Mä käyn melkein joka viikko kirjoittelee yhden kurssin kanssa kaikkia. Ei nyt pelkästään runoja, mut silleen niinku kertomuksia, terapeuttista kirjoittamista, luovaa sanaa ja kaikkea semmoista kivaa hässämändyykeliä. Hässämändyykeliä? Joo, semmoista. Ikinä kuullut sanaa hässämändyykeli. Etkö? Mun iskä käyttää sitä aina. Hässämändyykeli. No ei meillä ainakaan puhuta mistään hässämändyykelistä. Meillä on vaan jotain no ootkos te kiven alla asuneita. Mutta siis joo. Niin kirjoittaminen ja runoilu on mulle kyllä aivan perfecto. Rakastan yli kaiken. No, tutkimusmatkailu. Tutkimusmatkailu? Jep. Ootko harrastanut? No siis... en mä tiedä. Et tiedä. Ehkä en. Mä vaan mietin sitä tutkimusmatkailun tarkoitusta. No niin kuin se just. Vähän sieltä, että joo, jollain tapaa jonkinlaista tutkimusmatkailua vetänyt, mutta en välttämättä ihan sellaista hienompaa. Niin, en mäkään. Semmoista niin. Hienompaa. Mutta mä teen tutkimusmatkailua itseni kanssa. Oman kehon kanssa. Ja no tietenkin oman mielen kanssa. Omien rajojen kanssa. Että mitä joku saa tehdä mulle ja mitä joku ei saa tehdä mulle. Silleen niinku sanallisesti tai muuta. Semmoista tutkimusmatkailua teen. Mutta en mä oo kyllä niinku paikoissa käynyt silleen, että... Niin. Paitsi metsässä. Ja meikäläinen tutkimusmatkailee niin syvällä välillä mun päässä aina keskellä yötä, että ei herran jumala, mä en saa nukutuksi. Sellaiset ajattelut aina öisin. No jep. Mutta sit on historioitsija. No meistä ei semmosia tuu. Niin se on ehkä jonkin verran kiinnostava, mutta en mä tiedä. Se ei ole niinku ehkä niin paljon mun juttu. Niin, no ei munkaan juttu. Silleen, kyllä mua siis niinku kiinnostaisi olla sillä tavalla historioitsijaa, että tiedäkö, mä pääsisin tutkimaan
just kaikkea Egyptistä löytyvää ja silleen. Kyllä. Mutta en halua olla historioitsija, joka istuu sen hemmetin kirjan kanssa ja kirjoittelee kaikkea. Siis tää, niinku, mä haluaisin just niinku, eikä historian käydä niinku historioitsija just silleen, että mä en vaan istu jossain kirjastossa lue jotain kirjoja. Ei mulla. Vaan mä haluaisin justiinsa niinku mennä vähän ympäri maailmaa, puhua ihmisille ja kaikkea sellaista. Joo, just semmoista ja silleen, että mä menen niihin paikkoihin ja on siellä silleen tutkin. Niin. Mietin. Kaivelen. Mm. Siis mä en tiedä miksi, mutta mulle tuli heti mieleen yksi työ, mitä mä melkein voisin sanoa, että haluaisin tehdä, niin onko se mikä se, onko se arkeologi vai mikä Joo. se, joka just etsii niitä. Se olisi päheitä. Ja joo. Pääs vaan metästämään kaikkia juttuja. Joo. Jossain Egyptissä silleen, oh my god. Sinne niin aiku väsyttää. No. Jos ei taituta, toi muhuu. Ole hyvä. No, sit on perinteen säilytys. Säilytätkö nää perinnettä? Onko sulla perinnettä? Onko teillä suvuusperinnettä? Jos on suvussa perinteitä, niin mä en tiedä niistä. Välttämättä tiedä. Tai sitten mä tiedän, mutta ne ei ole just silleen niin, suoraan päässä, vaan ne on niinku just niin silleen automaattisesti niin. lihasmuistissa. Niin no siis mustakin tuntuu, että jos mulla on jotain perinteitä tai muita, niin ne on tullut niin automaatialla sieltä lapsesta asti, että niitä ei osaa ajatella silleen perinteenä. Mutta mitä teille esimerkiksi jouluna tehdään? Jouluna? No, me ette tee mitään, saada ne lahjat, syödään ja joskus ehkä käydään haudoilla. Onko teillä joulusauna ikinä asia? On meillä aika monesti joulusauna. Varsinkin äiskän luona. Joo, kun meillä on siis jouluna aamusauna ja sitten illalla toisen kerran sauna. Noniin. Et meillä on yleensä ollut silleen, että aamulla käydään saunassa. Sitten jotain. Ja sitten syödään jouluruoka. Sitten käyty yleensä tyyliin sen jälkeen vielä uudestaan saunassa. No sitten vasta lahjat. Niin. Mutta lahjojen jako oli vasta niinku silleen, että oli jouluruoka syöty ja tyyli, että saunassa on käyty. Niin, no meillä on yleensä aina se iltasauna. Okei. Meillä on aamusauna. Tai ainakin joskus oli. No. Mitä tarkoittaa uudistus? No, se on sitä uudistamista. Siis esimerkiksi jos vaikkapa niinku uudistaa. Mitä sä uudistat? No siis, jos se joku vanha, meikin voisi sanoa esimerkiksi ruosteinen, joku hopeajuttu tai jotain sellaista, niin ja sitten niitä. Tai sitten joku niin, vanha... eli entisöinti. Niin, meikin voisi sanoa joo. Niinku jos se koskee niinku... Niin. Ja sitten esimerkiksi niinku, jos on joku vanha joku vaasi, niin, joka on vaikka paha jonnu, ja sitten sen niinku korjaa vaikka jollakin kullalla laittaa sinne väliin, mitä ne esimerkiksi kiinalaiset, oliko ne tyyn tekee, niin esimerkiksi sekin on sitä uudistusta, ainakin muutaakseni, koska mitään muuta se voisi olla. Koska siis mä haluaisin olla entisöijä. Semmosia antiikkia huonekaluja, tiedätkö? Entisöijä. Se olisi koko magia. Eikö? Mutta sitten se voisi olla vähän... Mitä? Kauhean. Mutta kuitenkin niin... Se voisi olla kyllä sitten vähän bebusta niin tehdä. Jos olisi just niitä hopeajuttuja ymmäs, jotka on meidän alkaa ruostumaan tai mitä. Ja sitten niitä pitää alkaa hinkata niinku päivittäin 247. Hyi, tuolla tulee lunta. Ja, ja niinku kuitenkin. Miksi tänään on liputuspäivä? En minä tiedä, miksi tänään on liputuspäivä. Tai ainakin tuolla on lippu. Joo, mä huomasin, kun me tänään käytiin siellä keskustassa. Mäpäs katsoin tämän liputuspäivä tänään. Ihana tämä meidän tämmönen liputuspäivä tänään. Jes. Hienosti me tiedetään meidän liputuspäivät täällä Suomessa. Nyt ei ole vappu ainakaan.
Mikäs päivä tänään on? Ei kun tänään on mikä toi Mikael Agrikolan päivä. Niin. Se olisi pitänyt tietää, herra Jumala. No niin. Me ollaan se, mikä päivä tänään. Jep. Kauhea toi tuuli ihan tuolla älytön. Siis herra Jumala. Siis tänään mennäänkö bussilla? Tänään ei kävellä. Ei mulla ole rahaa. Minä maksaa sun bussin vaikka. Okei. Se on vaan joku 2 euroa. No jos sä maksat mun bussin, niin sitten mä en mun Mitä mä en tonne mene kävelemään tuolle kylmyyteen. Koska mulla ei ole rahaa, kiitos Kela. Sinä henkin rahaton. Jep. Mut siis takas aiheeseen. Aktiivisuus. Aktivistisuus. Ai. Oho, niin olikin. Joo, kato. Mulla ei oo silmälasit päässä, niin mä en näe. Niin, mutta kuitenkin aktivistisuus. No. Oot sä aktivisti? Kyllä, mä melkein voisin sanoa, että mä oon. Millä tavalla? Jollakin tavalla aktivisti. No esimerkiksi mä pysyn niinku päällä, yms, mikä se oikea sana on. Niinku kaikki on niinku näissä oikeusjutuissa yms, näissä, mikä tää, no kaikki näissä tasa-arvoituissa yms. Okei. Niin meikäläinen on aika silleen aktivisti, mutta samalla en niin silleen aktivisti, koska mä oon aika silleen hiljaa, koska no, miksi mä sosiaaliseen mediaan rupeisin puhumaan, ainakaan vielä kun niin ei oo mulla mitään seuraajia, mutta kuin kavereita, jotka tietää kuitenkin sitä samasta asiasta, mistä minä etkin tiedän. Totta. Joo, vähän silleen, ei oo mitään järkeä, kun ei viitti olla silleen, että minä esitän, että mä ois joku sosiaalinen media, joku Niko Saarinen, jolla on hemmetisti seuraajia, kun mulla ei ole melkein yhtään seuraajia. Jep. Mut siis, varmaan viimeisin kerta, kun mä oon ottanut johonkin kantaa, niin oli se, että se ei kaikki miehet, mutta liian moni siitä väkivallasta naisia kohtaan. Se on viimeisin, milloin mä oon jakanut mun storyin mun mielipiteet asiasta. Mutta joo, en oikein ehkä pidä itseäni aktivistina. Niin. Mä oon ehkä semmonen hiljainen aktivisti. Myönnyn asioihin itsestään, mutta en jaa sitä muille. Tai hiffaaks mitä tarkoitan. Joo. Joo. Mä oon niinku vähän siinä välillä, että hiljaa ja aktivisti. Joo. Siis oikeesti mua haukottaa ihan koko ajan. Ja sä koko ajan tartutat sitä videoa. Jep. No, mites mahdollisuuksien luominen? En mä tiedä. Siinä mä en oo kyllä varmaan niin paljon. En mäkään. Hyvä, jos mä luon mahdollisuuksia itselläni. Meikäläinen vaan makaa sängyssä, niin mitä mahdollisuuksia jos mä tekisin muuta kuin, että mä lähden käymään vessassa ja mä menen takaisin sänkyyn. Se on minun mahdollisuus. Joo. No, mites tarinan kertomus? No, jonkin verran. Kun sitä tulee just osittain kirjoitettua kaikenlaisia juttuja. Niin. Ja silleen. Niin kyllä jonkin verran niinku tarinan Faktaa kertomus. vai fiktiota? Vai Mä oon joskus jonkin verran fiktiota kirjoittanut, mutta aika paljon niinku faktaa silleen vetelen suurimmaksi osaksi päästä. Ei silleen niinku runoustavalla, vaan just että mä vaan kirjoittelen kaikkea. Joo. Minun omaa tarinaa. Okei. Koska multa löytyy faktaa ja fiktiota. Koska kerran viikossa käyn melkein kirjoittelemaan. Hehehe, 50 Shades of Grey. No, mä en oo sitä kirjoittanut, joten en ota kantaa tähän. kun ei oo kukaan ympärillä, niin sä avaat sun koneen ja alat kirjoittelemaan kaiken 50 Shades of Grey ja 365 Days juttu. Rupeat kirjoittaa sun koneella siihen, no niin. Ei, mut siis oikeesti mä oon miettinyt semmosen kirjan kirjoittamista. Mutta siis tiedätkö, se olisi aika suus silleen, että mä kertoisin mun vanhemmille silleen, että mä kirjoitin kirjan, olkaa hyvä. Ja sit ne lukee jonkun kunnon
Kunnon No kaikki UA-kirjan. tietää, että minkälaisia ne... Ainakin ne 50 Shades of Grey. Jep. Niin, Se on kyllä se kasus. siis oikeesti en mä pystyis. Joten jos mä kirjoittaisin joskus kirjan, niin se olisi fantasiakirja tai sitten oma elämäkerta. Mä ehkä just isän niinku... Siis mä haluaisin kirjoittaa, mekin vois sanoa, niinku fantasia kautta skifi kautta dystopia. Joo. Kun siis varsinkin se dystopia, niin se on vähän niinku jäänyt silleen aika alimmalle, että sitä ei kovinkaan paljon kirjoittaa. Se on jäänyt nyt aika paljon alakynteen kaikille Niin. muulle. Kun mä en oo pitkiä aikoja niinku kuullut mistään hyvästä niinku dystopia-kirjasta En ylmäs. mäkään. Mä oon pelkästään fantasiakirjoista kuullut nyt ihan Niin. sikana. Jonkin verran skifi-kirjastakin tulee kuultua, mutta en kyllä niinku dystopia. Jep. No niin, pitäisikö sitä kirjaa alkaa kirjoittaa sitten? Joo, siis mulla on ollut yläasteelta asti haaveena kirjoittaa kirjaa, mutta arvatkaa, onko saanut siihen kirjaan vielä lausettakaan kirjoitettua. No et missään nimessä. En niin, koska mä en tiedä, mistä mä kirjoittaisin. Mulla on liikaa ideoita, mutta mä en osaa ideoida niitä loppuun asti. Luit sä ikinä Wattpadia? Wattpadia? Niin. Ei vittu, joo. mä taas kirjoitin, hups. Mutta kuitenkin, joo, mä luin Wattpadia, se oli ihan kauheeta. Mäkin luin, mutta arvaa mitä? Arvaa mitä? Mä kirjoitin sinne kaikkea. Mäkin kirjoitin. Siis, mun on pakko kertoa sulle tää. Mun sen tarinan juoni oli se, että siis se muikkeli rakastuu sen parhaan kaverin Isään. ei, vaan veljeen. Ei mitään. Joo, mutta sen sijaan se seurustelee sen veljen, siis sen oman veljen, parhaan kaverin kanssa. Ja sit kun niillä meni poikki, ja 2 kuukautta siitä, niin se muikkeli sai tietää, että se on raskaana. Ja arvaa mitä se teki? No. Mitä? Se lavasti sen parhaan kaverin veljen, niin sen lapsen isäksi. ja siinä vaiheessa, kun se lavastushomma niin meni siihen, että ne muutti tiedäkö yhteen ja alkoi tiedäkö rakentaa sitä pesää sille tulevalle vauvalle ja kaikkea tämmöistä näin. Niin sit mun innostus lopahti siihen tarinaan ja sit mun teki mieli vaan olla silleen, että okei, nyt tää muikkeli on vaan silleen, että sorono adios ja sit lähtee vaan maanpakoon. Mut sit todellisuudessa mä vaan päädyin poistaa koko tarinan. Ja sit porukka laittoi mulle viestiä siellä, että ei mitä hittoa, miksi sä poistit sun tarinan, että mä halusin, että se jatkuu vielä, ei se tolleen voi päättyä ja kaikkea. Mut siis aika kauhea. Ja siis shout out 14-vuotiaalle Karolle. Et se on keksinyt tämmösen. Meikäläinen vaan. Lavastaa jonkun miehen lapsen isäksi. Melkein hävettää Mieti, sanoa, mutta ne. Hei, mut mieti, jos se olisi se tarina mennyt siihen pisteeseen asti, että se lapsi syntyy. Ja sit se huomaisi silleen, että tää ei oo mun lapsi. Tää ei oo mun lapsi. Mitä sä oot tehnyt? Mutta ei kauhistus niin kun. Mua hävettää toi tarina. Ja mua melkein voisi hävettää se, että Oot sä kertoillut sinne jotain sex? mä oon kirjoittanut fanfictionia ainakin. Oh my god, kenestä? En Kerro. minä edes muista. Ei. Ja mä en edes aio kertoa. Okei, mut siis, oot sä lukenut fanfictionia? Olen! Mistä Siis kaikista? Oh my god. Mähän pokella itkin siitä Fred Weasley ja George Weasley fanfictionista. Se oli niin kauhea.
Mä en enää ikinä aio lukea fanfictionia. Se oli ehkä yksi isoin virhe. Mun vanhempien olisi ikinä pitänyt antaa mulle sitä mahdollisuutta mennä nettiin. Ei herranjumala. Aina kun mä mietin niin mun Wattpad-meininkiä, niin ei. Arvaa miten fanfictionia mä oon lukenut. No. Miksi mun ääni on tommonen? No. Se kuulostaa järkyttyneeltä. Mut Robin Pakkaleen. Ja Iso Kelliot. ja. Ei vielä. Se jatkuu vielä. Joo, se jatkuu vielä. One Directioni. Ei jumaa Joo. Justin Bieber. Ei. Ja vielä parasta siinä Robin Pakkaleenis Niin. ja Iso Kelliotissa on se, että osas niissä oli molemmat. Niissä oli molemmat. Ei hyvää aika. Siis mä rakastan niitä One Directionin niitä fanfictioneita, kun ne on sellaisia. Sinun äitisi möi sinut One Directionille silleen, joo, okei. Just silleen, että susta tuli niitten siskopuoli tai muuta vastaavaa, ja sit ne menee rakastua suhun, ja sit niillä on draamaa. Ja Siis tai että ne adoptoi sut ja kaikkea tämmöistä näin. Niin kuin, oh my siis god, mitä mä olen lukenut? Niin kuin meikä mandariinin 14-vuotiaana ei olisi todellakaan pitänyt olla Wattpadissa mitään joo, ei kauhistusta. Voit pitäisikö ladata Wattpadin takas? Ei. Miksi? Ei. Mä en enää ikinä mene sinne. No okei, ei mennä sinne enää. Mieluummin AO3. Mikä? AO3, siellä on lisää kaikkea fanfic. AO3 on paljon parempi kuin Wattpad, koska Wattpad on enemmän semmoinen, siellä on ne 13-vuotiaat pikkutytöt kiljumassa jostain justiinsa Justin Bieberistä ja One Directionista, mutta AO3 on paljon enemmän kaikkea. What? Miksi mä en oo kuullut siitä ikinä ennen? Siis en mäkään kuullut sitä ennen, kunnes yksi mun kaveri olisi, että ei vittu AO3 semmoiseen. Sun pitää näyttää millainen se on, että haluanko mä oikeesti muka sen. No mä voin esitellä sitä tänään. Okei, esittele tänään. No mut siirrytäänkö seuraavaan? Siirrytään seuraavaan. Järkytetään ensin meidän kuuntelijoita niin. ja etenkin meidän äitiä. Nyt ei meidän äidit saa kuulla tästä ensimmäistä kertaa, se on silleen. Ja sit ne miettii silleen, että oikeesti onks meidän tyttäret lukenut jotain tämmöstä. Minä olin vaan sohvalla olkkarissa ja minun tytär siellä Karoliina vetelee käteen ja lukee One Directionin fanfictioneita. Oi kauhea. Sä sait sen kuulostaa tolleen vielä pahemmalta. Mut mieti mä oon lukenut niitä koulussa välitunneilla. Ei. Siellä jossain penkillä istunut ja lukenut niitä. Sen takia, koska mulla ei ollut kavereita, keille puhua. Mä voin kuvitella, joku kävelee sun ohi siitä ja sitten ne kattoo nopsaavaa niinku just sivusilmällä sun puheen, että se lukee vähän ja se, mitä ihmettä, no ei varmana olla tän kavereita, kun mitä ihmettä se lukee. Mutta siirrytäänkö oikeasti? Siirrytään takaisin tähän. Joo. No, unimaailman vierailija. Unimaailman vierailija. En oo ite kokenut silleen. Mä en edes tiedä, mitä se tarkoittaa. En mäkään. Mutta unimaailman vierailu on joku tapa. No, mutta siis lasketaanko siihen se, että sä näet unia, kun sä nukut? Ehkä. Ehkä myöskin se, että niinku, jos sä enemmän vielä tulkitset niitä. Koska niin. Kaikki näkee unia, joo, mutta niin. niinku no. Niin, ja sit varmaan vielä enemmän se, että jos sä pystyt itse hallitsemaan omia unia. Niin. Pystyt sä? Mä oon joskus ollut joitakin unia, jossa mä oon pystynyt niinku hallitsemaan sitä unta. Että mä oon ollut se, mikä se on lucid dreaming vai mikä se on. Mutta niinku, en oo niinku kovinkaan paljon saanut niitä unia. Okei. Okay. Kun mulla on aika paljon ollut vaan painajaisia, jossa meikäläinen tekee huonoja päätöksiä ja semmoisia voi ei. Siis mulla on 3 painajasta, mitkä toistuu koko ajan. Ja nyt mitä enemmän ne on alkanut toistumaan, niin sitä enemmän mä pystyn niissä hallitsemaan sitä unta. Niin kuin sen suhteen, että kun yksi niistä on esimerkiksi se, että mua jahdataan pitkin autiokylää, niin mä pystyn hallitsemaan sitä unta silleen, että mihin mä juoksen.
piiloon. Mutta en pysty hallitsemaan sen enempää. Ja noikin on silleen, että kun ne on toistuvia unia, niin mä oon pikkuhiljaa niinku oppinut niitä silleen hallitsee. Mut joo. Onneksi mulla ei silleen painajasta toistu, kun jotkut mun painajasta onhan ihan kauheita. Koska siis oikeesti toikin uni, missä mua jahdataan pitkin Autiokylää. Semmonen iso, kun välillä se uni on semmonen, että siinä on semmonen iso ihmisjoukko, mikä jahtaa mua. Niin. Mutta välillä mä näen vaan ison varjon, mikä jahtaa mua. Niin se on tosi ahistavaa, varsinkin kun mä en pääse siis ikinä sitä karkuun. Ja jossain vaiheessa sitä unta, niin mä lukitsen itseni johonkin kellariin, mistä se löytää mut lopulta. Hyi. Ja sit mä herään siihen paniikissa. Et joo, olen onnellinen, että et näe semmosia toistuvia unia, koska ne on vitun ahdistavia. Mutta meikäläinen niinku, yksi uni, mikä mulle tulee nyt mieleen, mikä tyyli on ehkä viimeisin uni, minkä mä näin, oli se, kun mä mulla oli vauva siinä unessa. Sulla oli vauva? Niin. Mä oon järkyttynyt. Mutta. Mitä tää mutta tarkoittaa? Missä se vauva oli? Kattilassa. Ostoskorissa. Äijä on vaan ollut siinä unessa. Mä haluun vauvan. Menen ostaa sen ostoskaupasta. Ei, kun mulla ei ollut sellaista, mikä se, mitä sai vähän niinku autoistui tyyppi. Kaukalo. No tyyliin kaukalo, niin mulla ei ollut mitään sellaista, missä pystyisin kantaa sitä, niin mä olin jossain K-Marketissa ja pidin sitä vauvaa siellä ostoskorissa siinä unessa. Ja sitten joku mummani tuli puhumaan mulle siitä mun vauvasta. Mä ihan silleen mitään ihmettä. Mitä tässä tapahtuu? Siis se oli ihan älyttömän kummallinen uni. Ei, nyt mulle tuli mieleen se painajainen, mitä mä näin siellä Hallassilassa. Eikä. Se just se helvetin, kun mun naapurit toi niinku silleen siellä painajassa tapettu ja siellä oli se kummallinen, se pitkäsorminen, se mörköt-tyyppi ja mulla oli se puukko siellä. Hyi. Mulla on mukana, kun mä pelkäsin sitä yli kaiken. Siis se oli ihan kauhea. Ja vielä kun se mä muistin, että mä pystyn tyyliin vieläkin piirtämään sen ulkoa. Mä muistan sen aivan liian hyvin. Pitäisikö sun piirtää sen? Mä voisin kyllä piirtää sen tässä. Koska tiedätkö, kun taide tuo näkyväksi sen, mitä psyyke työstää. Kun mä muistan vieläkin sen niin hyvin. Että niin entä jos sä piirrät sen, niin sitten sä saat sen psyykkeestä. Niin kun poistu minun päästäni. Jep. Mut tiedätkö mitä? Niin? Mä oon nähnyt painajaisia. Arvaa mistä? No? Muumienmöröstä. Muumienmörkö onko yksi kauheimmista? Mua ahistaa muumienmörkö. Mutta se jääkuningatar. Se ei oo edes niin pelottava. Siis se on myöskin ihan kauhea, mutta niinku muumienmörkö on yksi kauheimista. Jos mä näen nyt muumienmörön, niin mä pelkäisin sitä vieläkin yhtä paljon kuin lapsena. Siis aika meemi juttu on just se, että mä haluan muumienmörkö-tatuoinnin. Mä tuun pelkää sua. Ja että siinä on ne hattivatit siinä ympärillä. Joo. Mulla on pikkumyy. Mutta se riittää mulle. Mä muistan tän niin hyvin. No, mutta taide- ja käsityöt on myös kanavointia. Minkä kanavointia? Mä olin jo väsynyt. Kanavointia. No niinku sun pään sisällä olevien asioiden kanavointi. Joo. Että saat se kaiken järkeväksi. Ja silleen. Okei. Ja niin. Onko sulla siellä vielä kuinka paljon kaikkea? No. Vai alanko minä nyt täällä on mulla täällä vielä jotain. Taiteet ja käsityöt, niin se vaatii revittelyä, omistautumista ja kiihkoa sekä rohkeutta. Niin.
Ja siis revittelystä tulee mieleen. Siis mä kirjoitin tässä joku pari kuukautta taaksepäin niin yhden tarinan tuolla Luovat sanat -ryhmässä. Niin. Mitä se? Puhuttiin vappupallosta. Mm-hmm. Meillä oli 5 minuuttia aikaa kirjoittaa vappupallosta. Niin. Arvaat, tuliko siitä itse tuhoinen vappupallo? Itse tuhoinen vappupallo? Mitä ihmettä? Joo, siis siinä se manas sitä, että se oli köytetty johonkin vapujuhliaan kiinni, että sen kaverit löytäis sen baarista helpommin. Mutta ne ei ollut tai ajatellut ollenkaan sitä, että totta kai siellä on muillakin vappupallot kuin vaan sillä niitten kaverilla. Niin silti ne hukkas sen kaverin. Ja sit se viettelevästi koitti lähestyä siis kaktusta. Ja sä tiedät, mitä ilmapallolle tapahtuu, kun se lähestyy kaktusta. Joo, box. Box. Niin sit tuli sillä tavalla itse tuollainen ilmapallo. Mutta joo. Mutta tää, mä saan nyt tämän piirrettyä. Oh my tää god. oli siinä unessa. Siis toihan näyttää ihan tosta vähän siis, tiedätkö niissä vanhoissa Disney-mikkihiiri, niissä Joo. ne haamut. Tuo näyttää vähän siltä. Mutta kuitenkin kauhistus. Ja taiteet ja käsityöt, niin nehän tietenkin tekee niinku arjesta performanssin. Ja joo. Ei mulla oikeastaan muuta täällä ollut. Et nyt sä saat hövistä sitten koko loppujakson. Joo. Mä oon vaan hiljaa. Niin. Ei vaan, kyllä mäkin jotain puhun, jos mulla tulee jotain mieleen. Mutta just se, että taiteilija niin jos näkee materiaalissa tuntee ja tarina. Kyllä. Niin. Ja sitten niin kuin esimerkiksi just tuossa shamanistisessa taiteessa pyritään usein just kuvaamaan henkimaailmaa, transsitiloja ja ns-yliluonnollisia kokemuksia. Joo. Ja niin kuin taidetta voi tehdä, no siis ensinnäkin ihan missä vaan. Se ei tarvi olla sille ihan just missään niin kuin tietyssä omassa kolossaan, vaan sitä voi tehdä esimerkiksi luonnossa ja pystyy tekemään kotona ja on kaikkea paikkaa, missä pystyy aika helposti taidetta tekemään. Ja sitten niin kuin pystyy myöskin niin kuin ns. Kaataa energian siihen taiteeseen ja käsityöhön. Kyllä. Ja taiteeseen ei tarvitse koulutusta. Ei tarvitse olla täydellinen. Ja myöskään eikä ammattilainen. Ei tarvii olla mitään. Sä voit vaan olla ihminen, jolla just pysyy kynä kädessä ja piirrät vaan jotain. Ja ei ole yhtä oikeaa tapaa tehdä jotain. Niin. Että jos joku sanoo sulle, että on vain yksi oikea tapa, niin sanoo niille, että minde tulee takapäin. Nimittäin meikäläinen vetää lättyy siinä vaiheessa. Hei, ei tommosia julkisia uhkailuja, hei. Meidät haastetaan kohta johonkin oikeuteen tosta uhkauksesta vielä. Kuvittele meidät vaan jossain oikeudessa ja hups. Iltalehdessä. Siis mieti, jos meidät haastettaisiin oikeuteen ja meiltä kysyttäisiin, että mitä me ollaan tehty 10 vuotta sitten tänä päivänä. Mä vaan sanoin, että mä nukuin. Mä en tehnyt mitään vääriä asioita. Joo, me ei tiedettäisi vastausta edes, jos meiltä kysyttäisiin, että mitä teit eilen tähän aikaan. Totta. Koska mä en oikeasti tiedä, mitä mä tein eilen tähän aikaan. Olinko mä edes hengissä silloin? Todennäköisesti en. Mutta vois puhua niistä materiaaleista. Materiaalit. Niin materiaaleja, esimerkiksi just villaa pystyy kehräämään langaksi. Kyllä, mä ajattelin jossain vaiheessa, että mä ajan mun kissan karvattomaksi. Ja
pistä jollekin ne karvat menemään ja joku saa tehdä niistä karvoista mulle lankaa. Silleen, että se on johonkin lampaan lankaan tai siis lampaan villaan tai johonkin sotkettu se, mut silleen kuitenkin, että usvan karvoista tehtäisiin. Mut mieti usva karvattomana. Oh my god. Mä kävis sääliksi usvaa. Ja siis villa, lankoja, värjääminen. Ootko ikinä värjännyt villalankaa? Mä oon. Äiti on. Ja mä oon ollut siinä vieressä silleen, okei. Mut siis äitillä oli semmosia väripusseja, millä se värjäs ne. Joo. Mut mä haluaisin kokeilla luonnonväreillä. Tai siis tiedätkö, just jollain, No mulla itse vaikka asiassa mansikalla on täällä. Itse asiassa just sieltä niin. Kasveista pystyy tekemään just värejä. Niin, jep. Mä haluaisin kokeilla siis vaikka villalangan värjäämistä mansikalla. Tai jollain, miksi mulla ei nyt tuu mitään mieleen. No jotkut kukat. Niin. Esimerkiksi pystyy tekemään niin, just sen, tekemään niinku niitä värejä sillä, että niitä keittää. Jep. Ja sitten niissä lähtee se väri ja sitten ne Joo. tappaa saada. Kyllä. Mutta joo. Mä oon nähnyt vasta niitä niitä vempeleitä, mutta meikäläinen ei ole ikinä kyllä kehrännyt. En mäkään. Enkä mä varmaan kyllä aiokkaan kehrätä, En koska mäkään. en mä osaa. Ja Mä en halua olla seuraava kehräjä. Ei ku... Mikä se prinsessa on, joka tunkee sen sormensa siihen? Mietin, mistä sä puhut. Annetaan Usva olla se, joka kehrää. Oota! Mikä prinsessa se on? Disney-prinsessa, joka laittaa sen sormensa siihen kehräjän neulaan ja sit se on silleen... Niin joo. Mä Kuka muistan se jotain neulojuttua, jotain joo. Kuka se on? En minä muista. Oota hetki, mä etin höpisessään jotain. Joo, no materiaaleja pystyy myöskin ihan ostamaan itse. Että esimerkiksi jos on jotain villalankaa, niin pystyy käydä ostamassa. Että ei tarvii välttämättä tehdä silleen itse niitä kehrätä. Tai niitä värejä ei tarvitse välttämättä käydä keittämässä, tai niitä voi sitten ihan kaupassakin ostaa. Prinsessa Ruusunen, Sleeping Beauty. Niin joo. Se. Eikö se pökrännyt just sen jälkeen? Joo, se koski siihen neulaan ja sit se pökräks. Joo. Kun se heppu oli tehnyt se heppu. Peppu. Mut siis niin. Se, mikä se pahis siinä on? En minä muista. Hyvä. Siis Pahatar, eli Maleficent, niin se oli tehnyt sen, sen kirouksen siihen ja sit se koski sillä sormellaan siihen ja sit se oli silleen Wää! Mutta joo. Voisi siirtyä seuraavaan materiaaliin. Tai näin mä ainakin sen muistan. Sen tarina. Nyt mä luen tätä täällä. Joo. Mutta esimerkiksi myöskin toinen materiaali, mitä pystyy itse silleen ns. Tekemään, niin vanhoista papereista pystyy tekemään se uutta. koskee siihen värttinää, mikä on siis kehräämisessä käytetty työkalu. Vähän värttinä. Joo. Mutta kuitenkin vanhoista papereista pystyy tekemään uutta paperia. Ainakin mitä mä oon nähnyt netissä, mitä ihmiset tekee just jotenkin, että ne silppuu kunnolla se jonkun vanhat lehdet ymmäs. Ja sitten ne johonkin vesijuttuun laittaa se, ja sitten niillä on joku sellainen puuhökerryskapistus, sellainen neliön muotoinen. Ja sitten ne saa siitä tehtyä jollakin tavalla se uudempaperi palasee, ja sitten ne saa siitä kaadettua siihen sen pöydälle. Ja Ai siis mitä sä höpit? siis se, että tekee vanhasta paperista niin kuin ennäs uutta. Joo, se silppuu se sille ja sitten ne jotenkin vetee. Mun mummu on ainakin käyttänyt semmoista paperia, mikä on tehty vanhasta paperista. Joo. Mutta mä haluaisin tehdä semmoista itse. Koska mä haluaisin silleen, niin tehdä sillä tavoin niin violettia paperia ja pinkkiä paperia. Silleen, se näyttää kivalle, kun siihen tulee semmoinen rosopinta. Niin. Haluaisin tehdä. Mut se vaatii blenderin.
millä sä sotket sen paperin mössöksi. Niin. Ja sitten siihen pitää olla just se neliönmuotoinen se juttu, että se saa sinne veteen ja sitten sen pystyy ottaa siitä. Jep. Mut mulla on tehnyt niitä niinku kaikki synttärikortteja semmosia. Mä en tiedä, onko se tehnyt itse ne paperit vai ei. Mutta toisaalta se on kyllä semmonen käsityöihminen, että se on ehkä voinutkin tehdä ne paperit itse. No niin. Koska se siis tekee nypläystä. Joo. Tiedätkö mikä nypläys on? Joo, mä kuullut siitä. Siinä on niitä palluraa, siis niitä hassumuotoisia niitä, missä lanka on kiinni ja sit sä heittelet niitä puolelta toiselle. Joo, se on se. Tiedän. Tiedän. Hienosti selitetty. Siis se on kauheata, kun mä katson, miten kun ne tekee sitä nyplässä, kun ne vetää sitä niin saakelin täysillä. Mummon piti joskus alakoulussa opettaa mua siihen, mutta sit joka kerta kun mä olin mummulassa käymässä, niin mun pikkuveljet oli mukana, niin me ei voitu opetella sitä sen takia, koska pikkuveljet riehuu aina kiitti, niin mä en oo oppinut sitä, mutta mä haluaisin oppia nypläämään. Sillä saa tehtyä meinaan pitsikuviota ja kaikkea kivaa semmoista niin. Mutta joo, ja sitten esimerkiksi materiaalia pystyy keräämään luonnosta, esimerkiksi just keppejä, kiviä, höyheniä. Löytyykö niitä luonnosta? Kyllä! Ja sitten ja sitten just kepeistä pystyy kaiken muodostamaan. Ja siis käyttää keppejä ja naruja, niin niistä pystyy muodostamaan. No ei se just saa sen pentakalle. Ei herran jestas, kyllä minusta tulee kohta niin MTV-uutisankkuri täällä podcastihuoneessa, että ei herran jestas. Mutta kuitenkin. Mä en oo luonnossa kovin paljon kerännyt keppejä, kiviä kautta höyheniä. Ai kauhistus. Sori. Ihan kohta heitän karoa jollakin kynällä sen nenään, että se voi saada uuden lävistyksen siihen. Okei. Mutta ootko nää keräillyt luonnosta kiviä, keppejä ja höyheniä YMS ja tehnyt niistä mitään? Joo, joskus Kässän tunneilla. Me maalattiin esimerkiksi Vaahteralehillä. Eikö niin jo? Mekin joskus jotain Vaahteralehti-juttuja aina tehtiin. Joo. Ja sitten maalattiin myös jotain kiviä. Etittiin isoa kiviä luonnosta ja sitten maalattiin siihen leppäkyrttu tai mitä nyt itse halusi maalata siihen. Sitten keppejä oon käyttänyt. Joo. Kyllä. Johonkin askarteluihin. Joo. Sitten on kyllä niitä. Kyllä, joo. Joo. Pitäis kyllä. Se tartutat joka ikinen kerta. Oi hyvä vaan. Mut siis pitäis alkaa ainakin niitä sulkia keräilee ja sitten keppejä kans, koska mä haluaisin tehdä kepeistä semmosen parvekkeelle semmosen miksikä sitä sanotaan, semmonen jonkinlainen koriste. Joo, joku semmonen koriste, mihin siis tulee roikkumaan sit vielä niinku sitruunaan viipaleita ja kaikkea tämmöstä näin. Siis tiedätkö semmonen. Mä näytin sulle sen videon silloin joskus. Joo. Mitä mä tarkoitan. Mutta mä en nyt muista, miksi sitä sanotaan. Ja nyt meidän kuuntelijat on tuolla silleen, että toi Karo ei kyllä tiedä mistään mitään, mitä se höpöttää. Että se vaan höpeisä tai turkia kuule. Paskaa. Sinä senkin kiroilija. Niin on kyllä minäkin kiroilu, että hyvä minun sanoa. Jep. Sä kiroilit ennen kuin mä kiroilin kertaakaan. Kehtaankin. Niinpä. Mutta kuitenkin. Sitten myöskin esimerkiksi itse pystyy kasvattamaan niitä yrttejä. Mä haluaisin yrttejä. Kasvattaa. Siis mä haluaisin kunnossa se ison kasvihuone, jossa on kaikilla eri yrttejä, kukkia ja kaikkea sellaista. Joo, sama. Niin kuin ei sellaista pikkusta, että tossa on yksi yrtti ja tossa on yksi. Silleen, just silleen, että olisi kasvihuone ihan täpö täynnä yrttejä. Kasvihuone-ilmiö.
Jee! Yes. Ihan superhyvä paikka muuten. Niin mä oon käynyt siellä. En oo ikään käynyt, mutta mä haluan käydä siellä. Ostasin varmaan koko kaupan tyhjäksi. Mutta mä haluaisin just silleen, että kasvihuone olisi ihan täynnä kaikkia yrttejä. Ja no mä nyt aloitin ne kesätyöt. Niin. Mähän saan siis henksualee. Niin Anna mullekin kasveja. yrttejä? Käydäänkö ostelemaan yrttejä? Todellakin. Jei! Joo. Niin mä haluaisin silleen kasvattaa yrttejä tälleen kesällä itse ja sit tiedätkö syksyllä tai sit siinä satokautena tai silloin niin sitten niinku kuivattaa sitä silleen talven varalle ja sitten käyttää niitä yrttejä enemmän. Ja siis tästä yrttiaiheestahan meillä on tulossa myöhemmin oma jaksonsakin, mutta palataan siihen sit paremmin silloin. Näin. Ja sitten tosta me puhuttiin siitä, että kasvista niitä pystyy tekemään niitä värejä, just esimerkiksi keittämällä, tai jotenkin esimerkiksi joistakin tyylisestä mansikoista mustikoista jonkin verran pystyy jollakin muussaustavalla tehdä se. Kyllä. Mutta suurimmaksi osaksi keittämällä kukkia ja sellaisia pystyy niistä tekemään värejä, mutta niistä ei tule niin hyvän pigmenttisiä kuin jostain tekoväreistä ja niistä, mutta kuitenkin siitä on jonkin verran siellä luonnon värejä tulee. Ja sitten esimerkiksi savea löytyy luonnosta. Kyllä. Esimerkiksi oiko se mun äiskän puolisen mummolan tosta rannasta, jos ne oikein muista, niin sieltä löytyy jonkinlaista savea. Joo. Niin mä oon siellä aina välillä riehunut lapsena sen saveen kanssa. Siis mä haluaisin oikeesti ihan kunnolla kaikkea savijuttuja tehdä, kaikkea saviruukkuja. Mä en tiedä, mä haluaisin ite häpertää. En mä tiedä, mä tykkään kaikkea tehdä aina käsin, niin mä haluaisin häpertää sellaisia saviruukkuja yömmässä. Joo. Mä aloin just tarkistaa yhtä juttua tähän saveen liittyen. Mitäs sä tarkistelet? Oota. Tossa. Oota. Niin. Take your time. I'll be waiting for you. Because I don't have anything else to say about this savi. Joo. What the hell are you searching for? No en mä löyä sitä. Joten mennään vaan eteenpäin. Jö. Koska mulla on kauhean nälkä, mä haluan mennä syömään. Joten koitetaan nyt jauhaa tää jakso purkkiin, että me päästään joskus syömäänkin tässä. No ei ole enää kyllä edes kovinkaan paljon näitä jututtavia. Hyvä. Ja nyt vaikka puhutaan vaikka vaan siitä, että eri nimityksiä on esimerkiksi taiteelle. Esimerkiksi just spiritualistinen taide, on henkitaide, on mediotaide, joku mediumistinen taide, psyykkinen maalaus on myöskin. Ja sitten mä löysin myöskin jonkun auragrafia juttu. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin se edustaa henkilön menneisyyttä, nykyhetkeä ja potentiaalia medion tai selvänäkijän näkemänä. Niin nimen ja tekniikan itseä kehitti joku brittiläinen medio Harold Sharp, joka eli vuodesta 1890 vuoteen 1980. Okei. Aika pitkään eli. Okei. Niin. Ja sitten esimerkiksi mulla on kuuluisia henkisiä taiteilijoita, sain löydettyä netistä. Niin on esimerkiksi toi Georgiana Houghton, joka on Briteistä. Hilma af Klint, joka on ruotsalainen. Augustin Lesage, en tiedä miten se sanotaan, kun se on ranskalainen. Ja sitten on taas Floiri Josef Krepin, joka on myöskin ranskalainen. Ja sitten on myöskin vähän silleen historiallista juttua lisää, että niinku spiritualismin kukoistusaikoina oli hyvin yleistä, että mediot hahmottivat muotokuvia hengistä, joiden väittivät olleen läsnä seassin aikana. Okay. Aika silleen kiinnostua, että niinku löytyi tolleen niinku historiallista tyypeistä. Niin, kyllä. Hui. Kun siis mä katsoin, oliko toi Georgiana Houghtonin juttua, niin aika veikeitä ne maalaukset.
Portaali sulkeutuu tältä jaksolta. Nähkäämme seuraavassa portaalin pyörteessä.